Hei, olette AKK-kanavalla ja täällä Päivi, tervehdys. Tänään katsellaan henkilökuvaa. Tämä onkin erittäin mielenkiintoinen kysymys, koska valmista vastausta yhtä ainutta ei ole, vaan riippuu siitä, mitä tekstilajia olet tutkimassa, eli mistä tekstistä katselet sitä henkilökuvan muodostumista. Ja erityisesti, oletko asiateksteissä vai oletko kaunokirjallisuudessa? Asiateksteissä tekstilajeja, joista sulla voisi tulla vastaan tehtävä tutkailla sitä henkilökuvaa tai että se henkilökuvan tarkastelu on jotenkin osana tehtävää mielenkiintoista, on esimerkiksi totta kai erilaiset haastattelut ja henkilöön liittyvät jutut, artikkelit, reportaasit, sen lisäksi televisio-ohjelmissa, totta kai erilaisissa keskusteluohjelmissa henkilöt on esillä ja sosiaalisessa mediassa. Asiateksteissä pilko analyyttisesti osiin ja katso, mitä niissä eri osissa sanotaan siitä henkilöstä, mitä puolia tuodaan esiin. Otsikossa, ingressissä, kuvissa, kuvateksteissä, mitä sitaatteja on nostettu nostoiksi, mitä sanotaan leipätekstissä, onko tietolaatikoita tai grafiikkaa, linkkejä hänen sosiaalisiin kanaviinsa, kukin näistä osista rakentaa sitä kuvaa. Ja jos tarjolla on kuvia, liikkuvaa videokuvaa tai ihan pysähtynyttä kuvaa, ne on erityisen kiinnostavia tutkittavia. Miten ne on rajattu? Sammakkoperspektiivi vai lintuperspektiivi vai katsotaanko silmien tasalta? Mitä symboliikkaa siihen liittyy? Värit, valot, asusteet, mitä tai keitä muita siellä kuvissa on? Tutki erittäin tarkasti. Kato, mitä vertauskuvallisuutta niissä on. Audiovisuaalisessa tekstissä, kuten vaikka TV-ohjelman haastattelussa tai keskustelussa, se nonverbaalinen viestintä ja niiden henkilöiden välinen vuorovaikutus on myös tosi kiinnostavia. Eli sen lisäksi, että mitä ne henkilöt sanoo, niin eleet, ilmeet, asennot, äänensävyt, äänen intonaatio, kaikki nämä on mielenkiintoisia tutkailtavia. Voit myös miettiä, mitä ei ehkä sanota tai kuvata. Kun tutkit vaikkapa haastattelua, löydätkö sieltä jotain valmiita rooleja? Onko henkilö selviytyjänä, onko hän sankarina, onko hän jotenkin poikkeava? Mieti myöskin, löytyykö vaikka asiatekstistä on kyse, niin kertomuksen rakennetta, eli onko siellä joku tämmöinen arkkikertomusrakenne, selviytyminen vaikeuksista, esimerkiksi mielenterveyshäiriöistä, alkoholismista jne. Sosiaalisen median julkaisua, jos olet tutkimassa, niin se henkilöityminen ja tarinallisuus on tärkeitä elementtejä. Mieti, mihin sillä julkaisulla pyritään ja kytken ne keinot siihen. Henkilöä voidaan rakentaa somessa kuin brändiä ja silloin se on hyvin tavoitteellista. Mitä mielikuvia, arvoja yhdistetään ja katso ne visuaaliset keinot ja mitä on ehkä jätetty kertomatta. Ja nyt kun sitten tutkitkin henkilökuvaa kaunokirjallisuudessa, eli vaikka romaanikatkelmassa, novellissa, puhujaarunossa, henkilöitä näytelmissä, näytelmäkatkelmassa, elokuvakatkelmassa, niin kohderyhmä ei ole samalla tavalla nyt olennainen asia kuin siellä asiatekstien puolella, ja analyysikeinot, eli nyt ne työkalut on erilaisia. Proosassa eli suorasanaisessa kerronnassa, romaanikatkelmassa, novellissa ota käyttöön proosan erittelykeinot, eli mikä kertojaratkaisu on käytössä, kenen näkökulmasta fokalisoidaan, eli kuvataan, vaihteleeko se näkökulma, onko kertoja luotettava, mitä ei ehkä kerrota, ristiriidat, aukot, mitä jätetään auki ja mitä asioita ihan ylipäätään siitä tutkittavasta henkilöstä saa tarkalla lukemisella selville. Runon ja laululyriikan puolella joudut vaihtamaan käsitettä, eli nyt mieti, että kuka siellä on puhuja, kenelle puhutaan, mitä asioita saat siitä henkilöstä selville, onko siellä moniäänisyyttä, kuvataanko eri henkilöiden kautta asennonvaihdoksia, eli puhuja vaihtaa asennoitumistaan, mitä jätetään kertomatta, mitä ristiriitoja.
Ja draaman puolella henkilökuva muodostuu usein suhteessa muihin. Eli mitä siitä hahmosta saa ensinnäkin selville ja millaisia vuorovaikutussuhteita on muiden henkilöiden kanssa. Mitä jätetään kertomatta, eli aukot, ristiriidat, jännitteet tässäkin. Onko siellä jotain symbolisia motiiveja, että se hahmo kantaa mukanaan jotain vertauskuvallista kapinetta. Mitä kerrotaan parenteeseissa, eli näyttämöohjeissa, millaista kieltä. Asiatekstien kohdalla mietin vielä sitä kohderyhmää ja mihin se teksti pyrkii, eli tavoitetta. Kaunokirjallisuudessa sillä ei ole niin suurta merkitystä, mutta mieti sitä tekstin sanomaa ja sitä kokonaisuutta ja mikä sen henkilöhahmon merkitys on siinä kokonaisuudessa ja kytket ne käytetyt keinot siihen, mihin se teksti pyrkii, varsinkin asiateksteissä. Ryhmittele sun tekemiä havaintoja, mieti koko tekstin sanomaa.